Leiriäidin työtehtävät ovat aika moninaiset, mutta tosi mukavat. Meidän päätehtävä on tukea leiriläistä täällä leirillä ja mahdollistaa siten sille leiriläiselle onnistunut ja iloinen leirikokemus. Me ollaan mahdollisissa sairastamistapauksissa apuna ja täällä päivällä koko aika, samoin myös yöllä läsnä. Leiriäidit on aloittanut tämän leirin valmistelu aika varhaisessa vaiheessa. Jo ennen joulua pidettiin ensimmäinen palaveri, jossa mietittiin tämän tulevan leirin sisältöjä ja leiriäitien toimintaa ja samoin myös lukumäärää. Viime kesään verrattuna meitä on muutama leiriäiti nyt enemmän täällä toiminnassa mukana. Leiriläisille me leiriäidit toivomme hauskaa ja iloista mieltä. Toki samalla toivomme, että otat vastuun siitä, että toimit hyvänä ystävänä ryhmässä, tuet, autat ja kannustat tovereita niin suoritteissa kuin vapaa-ajallakin. Hyvä ryhmähenki on tärkeää ja se, että kaikki pääsee toimintaan mukaan. Vanhemmille terveisiä, kuten viime vuosinakin, niin yhteydenpito leirille tulisi käydä leiriäitien kautta. Leiriäiti kännykkä ja sähköposti on ahkerassa käytössä päivittäin ja se on koko aika meillä joku sitä päivystää, että jos sinulla on lapsellesi asiaa, niin otathan yhteyttä meidän leiriäitien kautta siihen. Yli puoli vuosisataa sitten lähetti äiti Jussi poikansa naapuritaloon leivän alkua hakemaan. Eipä osannut Jussi tuona päivänä arvata, että tuo nurkassa mötkötellyt taikinajuuri eläisi vielä tänäkin päivänä. Aidossa suomalaisessa leivässä. Leiriäidit on kaikki valmiina leiriin. Valmistelu alkoi hyvissä ajoin jo viime vuoden puolella ja nyt on näytön paikka. Tervetuloa Mikkeliin. No, valmisteluprosessi on semmoinen keskeyttymätön prosessi, mikä on alkanut jo varmaan sitten 2008 vuodesta, mutta noin periaatteessa niin tämän vuoden leiriä aloitettiin järjestelyitä ja toimintoja ja muita, niin aloitettiin vuosi sitten keväällä jo tekemään. Ja nämä on semmoisia reilun vuoden mittaisia projekteja, mitkä sitten totta kai tiivistyy tähän leiriviikkoon. Eli itse asiassa tämä leiriviikko on itselle vähän niin kuin lomaviikko, että olen täällä mukana ja touhumiehenä, että mihinkä tarvitaan apua tai tavaroiden siirtoja ja muuta, niin se on meikäläisen rooli tällä viikolla, että reilun vuoden mittaisia duuneja aina siihen pohjille. Että toki meillä on niin paljon hyvää henkilökuntaa, että se on entistä enemmän helpottanut ja vähentänyt sitten noita talven toimintoja, mutta jokaiselle viikolle jotain toimintoja on tehty pitkin talveen. On paljon muuttujia, joka vuosi muuttuu toiminnot hiukan ja tulee erinäköisiä yhteistyökumppaneita ja heidän kanssaan on sitten kaikennäköisiä neuvotteluita ja muita. Ja ehkä vuosi vuodelta niin on mennyt siihen hommaan, että tulee jätettyä itse niitä tekemisiä ihan viime tippa, eli että jos ei viimeistä hetkeä ole, niin moni asia jäisi tekemättä. Eli uutta tämän vuoden leirillä on tietenkin, meillä tuli tuo taitoluisteluryhmä tuohon ja sitten salibändiryhmä, eli kaksi uutta lajileiriä, ehdottomasti uutta, ja ainakin itselle tuo taitoluistelupuoli niin on ihan mystinen systeemi, että mielenkiinnolla ainakin itse seuraillen sitä, että minkälaista on junioreiden ohjaus taitoluistelupuolella. Ymmärrettäisiin ennakkoon, uskoisin ainakin, että huomattavasti enemmän tämmöinen yksilöläheinteinen valmennus tulee siinä. Muuta uutta, ollaan pitempi aika tänä vuonna tuolla Visulahdessa, eli sinne muodostuu sitten leirin torstai- ja perjantai-päivänä, niin beach-päivä, missä on sitten, katsotaan toi kelihomma vielä, siinä on muutama muuttuja, mutta jos keli on hyvä, niin hyvinkin tämmöisiä ulkoaiheisia kilpailuja, toimintoja ja vesielementtejä mukaan siinä. No, viime päivien puuhat oikeastaan nyt on maanantai ja taitoluisteluleiri on saatu alkujaan alulle. Huomenna tulee salibändi ja jääkiekko ja viikonlopun aikana ollaan henkilökunnan kanssa niin pistetty tuolla nuo majoitustilat kuntoon ja se edelleen jatkuu tänään toiminnot. Kaikki leiriasusteet on nyt pussitettu ja sitten ollut tän aamua oikeastaan, kun tässä oli hienosti viime viikolla oli Power Cup. Eli noin 8500 juniori lentopalloilija tällä alueella, niin tämä aamu on ollut pientä siivoamista tässä jäähallilla, mutta ei mitään, tosi hyvillä ja luottavaisin mielin kyllä ollaan tässä vaiheessa leiriä jo liikenteessä. No, odotukset on leirillä tietenkin se, että keli on pysyisi tämmöisenä hienona, mitä tämä nyt on, ja toivon, että leiriläiset tulevat viihtymään, että sen tiedä, että henkilökunta ja ohjaajat niin varmasti viihtyy ja nauttivat tekemisestä ja uskoisin, että se sitten heijastuu myös leiriläisiin ja vastavuoroisesti leiriläisten iloisuus ja hauskuus
sitten heijastuu meihin. Eli iloinen ja mukava leiri on odotuksissa. Hae elämäsi parhaaseen lukuvuoteen. Paukkulassa voit opiskella tanssia, teatteria, liikunnanohjausta ja mediatuotantoa. Tsekkaa lisää paukkula.fi. No joo, ei mitään. Omilla vahvuuksilla vetää näillä leireillä.